tehty. Mäkin on ready jo. Joo, tulkaa tänne, niin mennään tekemään. Mä pystyn teleporttaa tänne. Ei kun sä voit niinku teleporttaa. Eikö tossa kyllä R? Ne on painut R-ää, niin pääsee tästä. Tää suora. Sä laitat hahdin, että... Agent, the cleaners keep starting fires and we don't have the resources to put them out. If we don't shut down their napalm production, we're one stiff breeze away from the entire burrow going up. The thing is, they got their main production facility in the middle of their HQ, which is where you're going. Find it, close it down, and make sure they can't rebuild. Which means taking out boss man Joe Farrell. Bloody easy. But they started all over. Thanks, I'll look in my death door, Silti. The place should be packed with napalm tanks and gasoline. Any tank you find, just take them out, whoever you can. Go on the cleaners to salvage that stuff when you're done. We've all seen the damage taken. Tapposi tulee liila. Burnett, I need you and your people to get out there. Toinen liila tulee tapposi. Joo. Se tulee meleä ihan varmaan. Tuo toikin tulee meleä. Siit, läpi näitä. Oi. Ne vaan saattaa melkein. Joo, turretin tohon, niin pitää pysäyttää ehkä vähän aikaan. Ne menee hakkaan tota netona tohi. Niitä pitää puolustaa, pitää tappaa. Tapas sinne. Tässä on se. Kyllä rajassa on ihan hyvä. Niin sun se rajattu. Joo. Ei tuolla, turretti on tullut. Ai keltainen! Oi. No, se oli siinä turretin vielä. Mä takana. No okei. Okay. Ah, niin perkele, no. Tulee diäkittääkin tässä vastaan jengi. Lähden pian. Sitten tulee kun päälle, tulee aika vauhoja. Mä en mene tekemään. Hanautti tulossa, katokaa. Oh, sekin, oi, secure the air, joo. Niin no, mikälikin se palaa. Sulle tää ostaa ammuksia paikka. Ha, pärit tänne. Mä et sonne jotenkin paljon pääsi kytiksi. Mä oon tänne tulee vauhilla. Valmiimpia hiilausa. Hyvä laaja on tässä starterilla. Joo. Opitko, että se oikein naatio? Onks se muuten aina jo tossa? Joo, me jäsen tota palonaatio. Ei, mitä musta voin räjähtää tammuun. Huopioon. Mä kuolen. Missä sä ajot siellä? Koita ryömmä. On toi naatti. Joo, huomasin. Vetki nyt loppu. Vetki henkko. Pitu nostaa. Ei. Joo. Just keep your mind on the job. You don't want to get any of this on you. Tulee läpi yksi jätkä se. Peltona se. Joo. Ei, oo, ei tuu enää. Vaan paria suppressioita. Ei vittu. Ei vittu.
granaatti on heittänyt. Keltainen tossa oikealla. Yes. Kun nostaa, kysy vaan siinä suojaa. Turret. No mehän turret on keskellä. Se on ees. Toi räjähtää toi. Turret ja varmaan tykkää tosta aika paljon. Vaan tullut asia. Ah shit, nyt on tos. Tulee päät. Whoever you are, I'm guessing Ahti yks säädio sittenkin. Mä, joo. Taskaan tosta osumaan se. Ei oikein niinku tossa on niinku tos olempi. Oot sä mennä naatin? Te voit ampua sitä säädio. Missä? No, nyt se on vähän aikaa tota. Se käy tos. No, tos me ei pitää naatin. Joo. Oh! Nyt se juoksee. Tää saa, joo, käyty tänne.
meni ihan sekaisin ampumaan. Älkää tulla. Hakkeita. Se vaan tuijottaa. Hello. Joo, nyt on päätty täältä. Nyt se käyty tänne, vahvemmilla. No, nyt se käyty tänne. No. Joo. Täältä tuleeksi, lähteekö se liikkeelle, opetuksi paikallaan? Se tulee meistä killaan me. Okei, me tuus, päästään täältä ampuu selkeä. Rova. Kohta. Se on tähän selkeä. Joo. Ei mitään mukavaa. Olemme. Nyt on huomaa. Kuori. Oi, oi. Jontui checkpoint. Ja luuttiin. Täällä on vielä porukka. Joo. Kannattaa nyt lähteä. Aha. Escape the building. Escape the building, okei. Nyt tulee monen kiinni. Oh my god, täällä on porukka ihan hemmetistä. Joo. Juoskaa läpi vaan, jos pystyy. Jättäkää medkitte, jos löytyy. Jos mä näen. Ei voi. Mistä pääsee ulos? Täällä missä vaan. Joo, joo. Mä ajattelin, että mitään aikaa on. Juokset! Joo, täällä on... Hissille. Venatkaa. Kuka jäi vielä? Joku puuttuu. Joku paino. Mä. No niin. Musta ruutu jää. Kiva ilme. Venatkaa. No. Ketä mä venat? Joo. Esu. Inventory is full. No. No, ei tässä hirveen kiire, kaa vielä lähtee. Mä tain paniikin vallassa lyö palasis osia. Hiivasipa nyt on kiire. Someone should have told Farrell that lighting up was bad for his health. Yeah. Put him out of the way. Oh. Their main source of napalm is vicious. The cleaners are going to be a lot easier to deal with. A lot of people on the streets are going to lose their lives, whether they know it or not. Good work. Yes, se meni left. Joo, ja trofi tuli polttaa. Oli muuten aika hikinen keikka. Oli kyllä.